Mä oon Jenni Falk. Mä asun Tampereella mun pojan ja kolmen koiran kanssa. Ja vanhempi tyttäreni on muuttanut jo pois kotoa, eli odotellaan, että tuo nuorempikin tosta lähtee. Pääsee sitten ehkä elämään semmoista aikuisten elämää yksinään. Ja nytten, kun ei ole tässä nyt ollut töitä tämän ystävämme koronan takia, niin on ruvennut uudestaan käymään tallilla ja salilla ja yrittänyt touhuta kaikkea itsekseen omia juttuja ja saada aikaa kulumaan. No ennen koronaa tehtiin keikkaa tapahtumien ja messujen kanssa parissa yritystapahtumissa hostin hommia. Hyvin monipuolista tapahtuma- ja promootiotyötä. Niin, että aiheet oli tosi mielenkiintoisia ja vaihtelevia, että viikossakin saattoi olla esimerkiksi kolme eri keikkaa, niin kun jokainen oli eri aiheesta tai eri tapahtumassa, eri paikassa, eri kauppakeskuksessa. Saattoi olla messuilla päivä ja toinen päivä kauppakeskuksessa ja yksi päivä saattoi olla vaikka juontokeikka jossain. Ne oli kyllä mielenkiintoista ja semmoista aktiivista elämää. No, ensin sitä seurattiin tietysti paljon. Ja itse ainakin muistan miettineeni sitä, että no mitä se tekee ja kuinka. Ja tietysti vähän jännitti tuolla liikkua. Mutta sitten se siitä tuli sitä tietoa ja muuta enemmän, niin ei enää se jännittänyt. Sitten rupesi tietysti vaikuttaa näihin kaikkiin tapahtumiin ja ravintoloitteen ja kaikkien aukioloaikoihin ja tuli näitä rajoituksia. Niin sitten oikeastaan alkoi se huoli siitä omasta elämisestä ja siitä toimeentulosta. Ja sittenhän siinä kävi niin sitten, että sitten loppui. Ja sitten jäätiin tavallaan yhden keikkatyön varaan, mikä on sitten ihan muuta hommaa kuin tämä, mikä sitten jäi tämän koronan takia pois. Epävarmuutta, pelkoa, huolta siitä huomisesta. Ja mä laitoin mun lapsille meidän WhatsApp-ryhmään tällaisen viestin, että sit jos äitille jotain sattuu, niin teette näin ja näin. Ja pidätte, että kaikkein tärkeintä, että pidätte toisistanne huolen. Että olihan se sellainen tietynlainen miettimisen paikka siinä sitten, että entäs jos. Mutta sitten tosiaan se tasaantui se homma ja ei enää oikeastaan ole sitä huolta, että nyt sitä nähdä miettii, että koska se menee ohi, että päästään palaa normaaliin arkeen. No tosiaan niin kuin sanoin, että on liityin Facebookissa tämmöiseen ryhmään kuin Tätiratsastajat ja sitä kautta löysin tämmöisen tallin, missä on sitten tämmöisiä ihania vanhoja hevosia. Mä oon käynyt semmoista 30-vuotista hevosta siellä vähän hoitamassa ja ratsastelemassa ja löytänyt taas sen pienen heppatytön sisältäni, vaikka onkin jo tämmöinen täti-ihminen. Ja sitten tosiaan uudestaan lähtenyt salille ja koirien kanssa yritän touhuta ja yrittää niin kuin täyttää sitä elämää semmoisilla harrastuksilla. Ja onneksi on tosiaan nyt tämä henkilökohtaisen avustajan työ, mitä on saanut tehdä, mutta missä on kanssa tunnit vähentynyt, mikä on sitten ikävää, mutta yritetään täyttää päiviä harrastuksilla. En mä tiedä, voiko sitä mitenkään haluta, että tapahtuu toisin mitään, kun mä uskon siihen, että tämä koko homma on tietyllä tapaa semmoisen luonnon oma tapa karsia ihmisiä ja tätä populaatiota täältä. Et ehkä se on vaan välttämättömyys, että näitä tulee näitä tämmöisiä tauteja ja sitten ja tavallaan se on semmoista luonnonmukaista karsimista. Mutta tietysti ehkä jonkinlaista sellaista, että ei tavallaan yhteen no sen kohderyhmään olisi iskenyt niin pahasti taloudellisesti, eli just niin kuin tapahtumatyöt ja ravintolat ja kaikki muut tämmöiset näin, niin ne on niin kuin ollut aika kovan myllerryksen parissa, niin ehkä siihen olisi toivonut jotain hellempiä toimenpiteitä, mutta en mä tiedä, ei ehkä muita toiveita sellain siihen asiaan. Kyllä mä koen, että se on tehnyt tarpeeksi. Ei me voida kuitenkaan niin kuin ihan kokonaan lukkoon mennä ja aika paljon se on jokaisen ihmisen omasta käyttäytymisestä kiinni, kuinka se leviää ja kuinka sen asian eteen tekee
Et itsellä se nyt ei ole hirveästi vaikuttanut, että normaalistikin elämä on sitä, että kotityöt ja kaupassa käynti, niin ei paljon käykään semmoisissa paikoissa, missä niin kuin on hirveästi ihmispaljoutta, koska en viihdy niissä, niin ei sinänsä ole ollut ongelma se itsellä, mutta on ihmisiä, huomaan, että tieten tahtoen mennään tuonne baareihin ja rymmytään ja melutaan, niin ehkä se on semmoinen, ja ulkomaille matkustetaan tämän koronasta huolimatta, niin ehkä sitä voisi niinku rajoittaa ehkä enemmän ja ihmisten vähän miettiä sitä, että kannattaako nyt mennä vai ei. No, ehkä vähän kohtuuttomia just tietyille aloille, että ehkä sitä olisi voinut just tuon matkustamisen puolesta vähän ehkä olla siinä tiukempi, että ei päästetä sinne. Ja sitten just tätä kotona pysymistä, mutta se, että tietyllä tapaa se että niinku rankaistaan tavallaan yhtä tämmöistä toimintaa, missä on paljon ihmisiä, niin se oli ehkä vähän kohtuutonta, mutta ehkä se oli sitten pakollista, en osaa sanoa siihen mitään, mutta paljon on ihmisiä, jotka on kärsinyt tämän koronan takia. No, keikkatyöläisille, niin kuin itsekin olen, niin ehkä enemmän tukee, että olen huomannut, että keikkatyöläiset on jäänyt tavallaan täysin ilman minkäänlaista apua, koska esimerkiksi jos on työtön, niin saa sitten koronakorvauksia, mutta keikkatyöläinen kun saa kuitenkin jotain palkkaa, niin itse en ainakaan ole saanut mitään korvauksia siitä, että nämä keikkatyöt on mennyt, niin ehkä sellaista taloudellista tukea itse henkilökohtaisesti olisin tarvinnut, mutta onhan tässä nyt sinnitelty, niin kai tämä sinnitellään loppuun asti. Että no, nyt kuuluu paljon parempaa, että on tehnyt vähän sellaista itsetutkiskelua ja oman elämänsä miettimistä, niin on saanut täytettyä niitä päiviä. Et olihan tietysti tuossa jossain vaiheessa aika iso ressi siitä pärjäämisestä ja siitä taloudellisesta pärjäämisestä. Ja siitä, että kuinka niin kuin päiviä täyttää ja mitä tekee. Ja kun on tottunut aina tekemään kaikkea, niin sitten kun pysähtyy ja ollaan paikallaan, niin sitten tulee semmoinen olo, että nyt räjähtää pää, että täytyy jotakin saada tehtyä ja purettua sitä energiaa johonkin. Mutta nyt niitä väyliä on löytynyt ja alkaa olla aika hyvä fiilis. Kaikkeen tottuu tähänkin. Nyt kauheasti tsemppiä ja tiedän, että meitä on paljon. Paljon ja sitä on itse tässä miettinyt, että taas kerran, että on jo 3 tutkintoa, mutta on miettinyt, että jos lähtisi kouluun ja että jos vielä ottaisi sen yhden, mikä musta tulee isona ammatti ja laajentaa sitä omaa osaamisalaa, että jos tulee tällaisia tilanteita, niin pystyisi tekemään niin kuin ehkä enemmän kaikkea, ettei jäisi ihan tyhjän päälle sitten, koska kaikkeen pitää varautua. Kyllä me tästä selvitään ja päästään eteenpäin ja tämä koronakaan voi ikuisesti täällä olla.